Pahoittelut väärinkäsityksestä. Tässä on tekstisi suomeksi, aivan kuten sinäkin ymmärrän arjen haasteet. Meditaationi ovat yksityinen tila, jossa vangitsen ajatukseni ja pohdintani. Muistelen erästä senaatin istuntoa, jossa mielipiteeni kohtasivat yllättäen ankaraa kritiikkiä. Lyhyt hetki, joka korosti minulle sisimpien ajatusteni paljastamisen vaaroja. Kuvittele paljastavasi liikaa itsestäsi ja internetin tuomio on kielteinen. Mutta jos et jaa mitään, saatat tuntea vähätteleväsi omia saavutuksiasi. Kuvittele olevasi tässä tilanteessa, mitä tekisit. Ja jos et toimi nyt, nämä harha-askeleet saattavat vainota sinua loppuelämäsi. Sitten törmäsin stoalaisuuden opetuksiin ja kaikki muuttui. Päätin ottaa heidän neuvonsa itsehillinnästä vakavasti. Tuloksena sisäinen rauhani vahvistui ja löysin rauhan keskittyä siihen, mikä todella merkitsee. Sain uuden selkeyden näkemään elämäni ja olin viimein vapaa sosiaalisen tuomion taakasta. Kuvittele kokevasi tämän sisäisen vapauden tunteen. Miltä elämäsi näyttäisi silloin? Fantastista, eikö niin? 6 asiaa, joita ei pitäisi paljastaa digitaalisella aikakaudella. Salaisuus 1. Nimeämätön taistelukenttä. Minäkin, Marcus Aurelius, olen taistellut omat taisteluni. Olipa kyseessä taistelukentät tai Rooman senaatti, konflikti oli jatkuva kumppani. Eräänä päivänä, kiihkeän senaatti-istunnon aikana, tunsin toverieni katseiden lävistävän minut. Siinä hetkessä ymmärsin, että menneisyyteni kamppailujen paljastaminen saattaisi heikentää asemaani, sillä mitä enemmän paljastat sisimmästäsi, sitä haavoittuvammaksi tulet muiden tuomiolle. Ihmiset saattavat alkaa kyseenalaistaa auktoriteettiasi, arvostella päätöksiäsi ja epäillä pätevyyttäsi. Hetki oivallusta tuli. Stoalaisten edeltäjieni kirjoituksia lukiessani minulle selvisi, menneisyyden taistelut on parasta pitää sydämessä ja mielessä. Siellä ne voivat toimia jatkuvana muistutuksena voimastasi ja halusta parantua, ilman yhteiskunnallisen tuomion taakkaa. Kuvittele nyt, että voisit tehdä samoin. Pitämällä menneet kamppailusi ja taistelusi itselläsi säilytät auktoriteettisi ja vältät tarpeettomat haavoittuvuudet. Näin ylläpidät sisäistä rauhaasi ja voimaasi samalla kun jatkuvasti etenet kasvun ja parantumisen polullasi. Tämä on ensimmäinen viisaus, jonka haluan jakaa kanssasi tänään. Meillä kaikilla on kamppailumme, mutta todellinen voima ja rauha löytyvät, kun näemme ne henkilökohtaisina opetuksina, ei julkisina näytöksinä. Salaisuus 2. Verhoiltu polku. Minullakin oli suuria unelmia ja tavoitteita. Rooman keisarina pyrin aina tekemään Roomasta paremman ja oikeudenmukaisemman yhteiskunnan. Kuitenkin pian ymmärsin kaikkien suunnitelmieni ja tavoitteideni paljastamisen vaaran, koska kun nämä salaisuudet tulivat julki, ihmiset alkoivat projisoida niihin omia tulkintojaan ja odotuksiaan. Yhtäkkiä ne eivät olleet enää vain minun unelmiani, ne muuttuivat julkiseksi keskusteluksi, jota muiden näkemykset muokkasivat ja usein vääristivät. Olin diplomaattisella matkalla itään, kun tämän oivalluksen täysi merkitys valkeni minulle. Siellä tapasin viisaan miehen, joka sanoi, sanomaton tavoite on kuin suljettu siemen, sillä on potentiaalia kasvaa olematta elementtien tuhoama. Hänen sanansa osuivat maaliin. Mitä enemmän ihmiset tietävät tavoitteistasi, sitä enemmän he painostavat sinua saavuttamaan ne tietyllä tavalla. Tämä voi vahingoittaa itse tavoitetta ja jopa estää sen toteutumisen. Kuvittele nyt, jos pitäisit unelmasi, syvimmät toiveesi ja tavoitteesi vain itselläsi. Voisit työstää niitä, jalostaa ja suojella niitä olematta häiriintynyt muiden mielipiteistä ja odotuksista. Kuinka paljon puhtaampi ja häiriintymättömämpi olisi polkusi toteutukseen? Tämä on toinen salaisuus, jonka haluan jakaa. Tavoitteesi ja unelmasi ovat henkilökohtainen aarrearkkusi. Mitä harvemmalla ihmisellä on siihen avain, sitä turvallisempi ja koskemattomampi aarre pysyy. Pidä tavoitteesi itselläsi, työskentele hiljaa ja jatkuvasti niiden toteutumiseksi ja koet menestyksen, joka on täysin omasi. Salaisuus 3. Piilotettu lähde. Minäkin olen kokenut puhtaan onnen hetkiä, olipa kyse sitten taistelukentän voitosta tai hiljaisista meditaation ja kirjoittamisen tunneista. Mutta nämäkin ilot säilytin arvokkaana aarteena. Muistan erään illan palatsissa,
Ilmassa tuoksui tuoreiden ruusujen tuoksu ja tunsin harvinaista rauhaa sielussani. Siinä hetkessä ymmärsin, jos jaan tämän onnen kaikkien kanssa, se menettää puhtautensa. Se tulee näytetyksi, analysoiduksi, arvioiduksi ja siten häpäistyksi. Yksinäisenä yönä, lukiessani Epiktetoksen tekstejä, minulle selvisi, kuinka oikeassa hän oli. Onni on kuin vesikaivossa. Mitä useammat ihmiset siitä juovat, sitä nopeammin se tyhjenee ja samentuu. Kun jaat ilosi maailman kanssa, avaat itsesi muiden arvostelulle ja usein myös kateudelle. He alkavat purkaa sitä, verrata sitä ja pahimmassa tapauksessa kadehtia sitä sinulta. Kuvittele nyt, että säilytät ilon hetkesi itsellesi. Pitäisit ne omana, koskemattomina kokemuksinasi. Kuten kaivo, joka virtaa vain sinulle, onnesi pysyy kirkkaana ja puhtaana. Kokisit tämän ilon tunteen puhtaimmassa muodossaan, pilventymättömänä maailman odotusten ja arvostelujen takia. Tämä on 3. salaisuus, jonka haluan jakaa kanssasi. Onnesi on koskematon lähde. Juo siitä milloin haluat, mutta älä anna sen muuttua julkiseksi juottopaikaksi. Säilytä ilosi eheys pitämällä sitä yksityisenä keitaanasi. Näin voit, meluisassa ja arvostelevassa maailmassa, ylläpitää omaa hiljaista ilon tilasi. Salaisuus 4. Lukittu puutarha. Elämässäni oli rakkautta, syvällisiä ja merkityksellisiä suhteita, jotka täyttivät sydämeni. Mutta ymmärsin, että rakkaus, kuten pyhä puutarha, tarvitsee huolellista hoivaa ja suojelua. Muistan illan, jolloin seisoin tähtitaivaan alla rakkaani Faustinan kanssa. Puhuimme vähän, mutta yhteys oli syvä ja aito. Siinä hetkessä ymmärsin, hetken kauneus häviäisi, jos jakaisin sen maailman kanssa. Eräs ystävä ja filosofi, jota suuresti kunnioitin, kerran sanoi minulle, rakkaus on kuin harvinainen kasvi puutarhassasi. Mitä useammat ihmiset sen näkevät ja koskettavat, sitä alttiimpi se on elementeille. Hän oli oikeassa. Julkisesti näytetty rakkaus menettää intiimiytensä, ainutlaatuisuutensa. Se muuttuu näyttämöksi muiden mielipiteille, neuvoille ja usein myös kritiikille. Kuvittele, jos pitäisit rakkauttasi pyhänä puutarhana, joka on avoinna vain sinulle ja rakkaallesi. Kuinka paljon rikkaampi ja syvempi tämä side voisi kasvaa, vapaana ulkomaailman vaikutuksista ja arvosteluista. Tämä on 4. salaisuus. Käsittele rakkauttasi kuin pyhää puutarhaa. Kutsu vain ne, jotka kunnioittavat ja arvostavat sen pyhyyttä. Säilytä suhteesi intiimiys ja ainutlaatuisuus suojaamalla se ulkoiselta maailmalta. Vain silloin rakkaus voi kukoistaa ja menestyä puhtaimmassa muodossaan. Salaisuus 5. Piilotettu aarrearkku. Kuten varmasti tiedät, Rooman keisarina minun piti hallita koko valtakunnan taloutta. Kuitenkin omat taloudelliset asiat ovat aina olleet suojattu alue, piilotettu kuin aarre, jonka vain harvat voivat löytää. Muistan päivän, jolloin Rooman valtakunta kärsi vakavasta talouskriisistä. Istuessani kamarissani tutkien numeroita, minulle tuli mieleen, tämä aarre ei ole vain taloudellisesti arvokas, vaan myös emotionaalisesti. Se on heijastus valinnoistani, kyvyistäni ja jopa rehellisyydestäni. Kävellessäni huvilan puutarhoissa ymmärsin, että raha on myös vastuu. Se antaa meille mahdollisuuden voimaan, mutta myös korruptioon. Ja mitä useammat ihmiset tietävät taloudellisesta tilanteestasi, sitä suurempi on manipulaation ja väärinkäytön riski. Ihmiset arvioivat sinua, ehkä jopa kadehtivat tai halveksivat sinua, riippuen siitä, kuinka täynnä tai tyhjä aarrearkkusi on. Kuvittele, että kohtelisit taloudellista tilannettasi piilotettuna aarteena. Aarteena, joka säilyttää vapautesi ja myös vastuusi. Kuinka paljon turvallisemmin ja keskittyneemmin voisitkaan navigoida läpi elämän, jos tämä olemassaolosi osa-alue olisi suojattu maailman ahneilta katseilta. Tämä on 5. salaisuus, jonka haluan jakaa kanssasi. Kohtele taloudellista tilannettasi kuin piilotettua aarretta. Älä anna maailman mitata kykyjäsi ja arvoasi aarrekammiosi koolla. Pidä taloudelliset asiat yksityisinä säilyttääksesi itsenäisyytesi ja vapautesi. Vain tällä tavalla voit säilyttää todellisen suuruutesi maailmassa, joka uhkaa mitata sinut materiaalisen arvon perusteella. Salaisuus 6. Hiljainen myrsky. Vaikka olen Marcus Aurelius, olen kokenut epätoivon hetkiä. Sotien, ruttojen
Ja poliittisen levottomuuden keskellä tunsin joskus olevani haaksirikko aavalla, myrskyisellä merellä. Yhtenä tällaisena yönä, istuessani yksin teltassani, taistelukentällä lukiessani päiväkirjaani, tunsin sydämeni raskauden. Silloin tajusin, että tämä pimeys on osa matkaani, mutta sen ei pitäisi määritellä koko olemustani. Epätoivon hetkinä meillä on taipumus verrata itseämme muihin. Etsimme kättä, joka vetäisi meidät ulos pimeydestä, mutta usein tämä etsintä muuttuu huomionhakuisuudeksi. Katso, kuinka syviä haavojani ovat. Mutta mitä kovemmin huudamme, sitä enemmän se menettää merkityksensä ja tekee meidät alttiiksi kritiikille ja väärinymmärryksille. Kuvittele epätoivosi hiljaiseksi, syväksi valtameriksi. Valtameri, jonka vain sinä voit todella tuntea. Kuinka paljon vahvempana voisitkaan nousta näistä syvyyksistä, jos et jakaisi niitä koko maailman kanssa, ja niin 6. salaisuus on, kohtele epätoivoasi kuin hiljaista valtamerta. Opettele navigoimaan pimeydessäsi sen sijaan, että esittelisit sen kaikille. Jaa se vain niiden kanssa, jotka voivat ymmärtää ja kunnioittaa syvimpiä alhaisuuksiasi. Tekemällä näin luot tilaa aidoille avulle ja itsetutkiskelulle. Ja tästä hiljaisuudesta voi nousta todellinen ymmärrys ja lopulta parantuminen. En tiedä, miksi emme opi enemmän tästä, mutta nämä periaatteet ovat auttaneet minua ja ne voivat auttaa sinuakin. Jos pidit tästä videosta, älä unohda jakaa sitä ystäviesi kanssa ja tilata kanavaa saadaksesi lisää stoalaista viisautta. Ole rohkea, ole viisas. Näkemiin.